sitä mitä sä oot tullut tänne tekemään, ei todennäköisesti ole vielä olemassakaan. Eli se meidän tehtävä on jotain semmoista, mitä ei todennäköisesti ole vielä olemassakaan. Eli siitä ei välttämättä ole mitään selkeää kaavaa tai mallia, että mihinkä me voidaan tähdätä. Tai ne kaavat ja mallit on semmosia, mihin me ei mahduta itsenämme, vaan ne täytyy jollain tavalla luoda uudestaan. Tämä voi tarkoittaa esimerkiksi jotain perinteisempiä ammatteja, jota me kuitenkin luodaan sit tosi oman näköiseksi. Mutta monet tulevaisuuden ammatit on jotain, mitä me ei, tai meidän yhteiskunta ei tällä hetkellä pysty vielä näkemään. Ja meitä yritetään ohjata koulutuksissa suuntiin, jotka ei välttämättä kuitenkaan tarjoa niitä työkaluja, että mitenkä me luodaan se meidän uudenlainen tehtävä, jossa me päästään hyödyntämään omia vahvuuksia ja omia intohimoja. Ja tämä aiheuttaa meissä ihmisissä hämmennystä, epäselkeyttä, turhautumista, ehkä jopa epätoivoa. Miksi mä en näe sitä mun juttua? Miksi tää on niin vaikeeta mulle? Mikä hitto mussa on vikana, kun mä en tiedä, mitä mä teen täällä? Ja semmoinen arvottomuuden tunne saattaa olla vahvasti läsnä, kun me ei löydetä sitä paikkaa, missä me voitaisiin kokea olevamme arvokas. Mut mitä jos sun tehtävä on paljon lähempänä sua, kun sä luuletkaan? Usein me odotetaan sitä, että kaikki olisi jotenkin tosi selkeää. Ehkä me odotetaan, että se yksi ultimaattinen tehtävä ilmestyy, ja sit vasta me uskalletaan heittäytyä täysillä. Vasta sit me voidaan kokea, että me tehdään jotain tärkeää ja että meillä on merkitys täällä. Tämä ei kuitenkaan yleensä mene ihan niin. Ja me jäädään herkästi jumiin nimenomaan siihen odottavaan energiaan. Mä koen, että yleensä se meidän tehtävä rakentuu kerros kerrokselta, pikkuhiljaa. Eli me rakennetaan ja kasvatetaan sitä meidän tehtävää palasista, jotka on meidän ulottuvilla. Tässä näin. Ja se jo itsessään on sitä tehtävää. Eli rakentaa sitä pala kerrallaan. Okei. Miten me sitten rakennetaan sitä omaa tehtävää pala kerrallaan? No, me valitaan pieniä, sopivan kokoisia tehtäviä, jotka tuntuu meille olennaiselta, tärkeältä ja ehkä jopa innostavalta. Ja me opitaan ounaamaan se. Ja ounaaminen tarkoittaa sitä, että me otetaan se tehtävä omaksemme. Eli me jollain tavalla päätetään, että se on tärkeää. Se tehtävä, minkä mä valitsen, on tärkeää ja sillä on merkitys. Tämä voi tuntua aluksi vähän hassulta tai feikiltä, mutta me nimenomaan halutaan lähteä vahvistaa sitä energiaa, että mä oon omassa tehtävässä. Ja mä koen, että se on just se, mikä vaatii harjoittelua. Että me opitaan arvostaa omaa itseämme ja omaa tekemistä. Eli toisin sanoen arvostaa sitä, missä me ollaan. Ei sit vasta, kun meillä on joku ultimaattinen tehtävä, vaan just se tehtävä, joka on meidän ulottuvilla. Se on se tärkein tehtävä, mitä me voidaan just nyt ottaa. Ja usein me vähätellään sitä, missä me ollaan ja mitä me tehdään. Ikään kuin meidän pitäisi olla jo jossain pidemmällä. Mulla ainakin henkilökohtaisesti on aina ollut semmoinen epäilys siitä, että teenkö mä nyt oikeita juttua. Pitäisikö mun olla jo tekemässä jotain isompaa ja tärkeämpää. Ja se on ollut tosi lamaannuttavaa. Mutta nyt mulla on tullut semmoinen iso oivallus, että sillä ei ole niin iso merkitys, että
että mitä mä oikeastaan teen. Vaikka totta kai silläkin on merkitystä, mutta siinä on enemmänkin kysymys siitä, että miten mä teen sitä. Arvostanko mä sitä, mitä mä teen, ja uskallanko mä tehdä sen päätöksen, että tää on tärkeää, ja antaa palaa. Se on niin tärkeää ruveta pikkuhiljaa voimistaa sitä oman tehtävän voimaa ja sitä omaa arvostusta siihen. Ja mä koen, että se arvostus tähän hetkeen on nimenomaan se magneettinen voima myös niille uusille tehtävän annoille, kun niiden aika on. Ja koko ajan se meidän tehtävä kirkastuu, kun me rakennetaan sitä pala kerrallaan. Ja se voimistuu ja se selkeytyy. Kaikki tehtävät, mitä me valitaan, vie meitä eteenpäin ja nimenomaan vahvistaa meitä. Se voi olla, että joku tehtävä ei suoranaisesti liity mihinkään isompaan kuvaan, mitä me ollaan ajateltu, että se meidän polku tulisi olemaan. Tai että se tuntuu jollain tavalla irralliselta siitä, mitä me aikaisemmin ollaan tehty. Mutta jos se on tärkein tuntunen juttu ja se tuntuu kutsuvalta, niin vitsi se tulee tukemaan ihan mitä tahansa sä sen jälkeen rupeat tekemään. Kaikki asiat, mitä me tehdään, kehittää meitä. Ja yleensä aika monitasoisestikin. Me ehkä ymmärretään itsemme paremmin. Ja saadaan semmoista osaamista, joka voi hyödyntää meitä tulevaisuudessa tosi yllättävillekin tavoilla. Me ei tulla näkemään sitä koko polkua eteenpäin. Me ehkä nähdään vaan se ensimmäinen askel. Ja vaikka mieli ei pysty näkemään, me voidaan opetella luottamaan ja ottaa se askel kerrallaan. Ja opettele samalla ounaamaan niitä meidän pieniäkin tehtäviä. Mitä jos sun tehtävä olisi, että sä varaat puoli tuntia päivässä luovaan projektiin? Tai mitä jos sun tehtävä olisi hoitaa sun raha-asiat kuntoon ja hakea joku itselle sopiva sivuduuni? Mitä jos sun tehtävä olisi, että sä panostat enemmän lepoon ja luot balanssia levon ja tekemisen kanssa? Mitä jos sun tehtävä on aloittaa innostava harrastus, joka on ollut pitkään sun mielessä? Mitä jos sun tehtävä on oppia nauttii enemmän siitä, mitä sä tällä hetkellä teet? Kun mä sanon näitä esimerkkejä, niin nämä ei edes kuulosta hirveän pieniltä. Mutta jännä, että monesti me koetaan, että tämmöiset tehtävät ei mukaan olisi tärkeitä. Pienillä asioilla on iso vaikutus. Ja pienet tehtävät johtaa isoihin juttuihin. Mutta se vaatii nöyryyttä, kärsivällisyyttä. Ja se vaatii, että me ollaan valmiit tekemään töitä oman tehtävän eteen. Mitä jos se eeppinen tehtävä, mitä me ollaan aina odotettu, olisikin tässä lähellä? Jos me vaan alettaisiin arvostaa sitä, missä me ollaan, ja mitä me voidaan tehdä tässä meidän ulottuvilla. Eli, mitä jos sä kysyisit itseltäsi, että mitkä tehtävät kutsuu mua tällä hetkellä mun elämässä? Se voi olla jotain, mikä tuntuu innostavalta, jännittävältä, olennaiselta tai tärkeältä. Ne voi olla isoja tai pieniä. Joskus se on jotain uuden aloittamista, joskus se on jonkun vanhan loppuun viemistä. Se voi liittyä esim. Työhön, harrastuksiin, ihmissuhteisiin, kotiin tai terveyteen. Mitä sä valitset ottaa tehtäväksesi tässä hetkessä? Koska sun tehtävällä on merkitys. Yes. Hei, harjoitellaan tätä yhdessä. Musta tuntuu, että monella meistä on tässä treenattavaa. Voi hyvin. Nähdään seuraavassa videossa. Morjes.